No niin. Arvoisa hovioikeuden presidentti, viralliset kokousedustajat ja muu kokousväki. Olemme jälleen kokoontuneet tänne Rovaniemen perinteiseen poroparlamentti paikkaan. Toki tämä korundi ei ole perinteinen, mutta kuitenkin on nyt taitaa olla kolmas vuosi, vai ehkä neljäs, kun olemme tässä toimitilassa ja mukavasti näyttää jälleen olevan täällä porukkaa paikalla. Jos muistellaan viime vuotta, mistä lähdettiin liikkeelle, että meillä oli tosi raskas talvi takana. Mies muistiin varmasti lujimpia, ehkä niin kuin porojen kannalta katsottuna. Ja lähtökohdat niin kuin seuraavalle, eli päättyneelle porohoitovuodelle, olivat sangen vaikeat. Tietenkään vaikean talven jälkeen meidän odotukset nyt ei ollut kovin suuret, kun lähdettiin niin kuin syksyä kohti menemään, että mitä meillä on tulossa. Pessimistisimmät odotukset olivat tietysti, että sieltä ei paljon löydy, lähinnä niin kuin teuraita tai vasoja. Ja näin tietysti sitten johtopäätöksen myötä tähän tilanteeseen niin kuin päädyttiin, eli se realisoitu, kun ensimmäiset erotukset lähti käyntiin. Asia oli tietysti valitettavaa, kun oli vielä ikään kuin tiedossa, että teurasmäärät jo kuitenkin niin kuin notkahtaa ja tietysti tällaiset markkinatalouden voimat reagoi siihen, että myyntävän raaka-aineen hinta oli nousussa ja suhteellisen hyvä ja se on sitä edelleenkin. Mutta tietenkin tilanteessa, jos ei ole mitä myydä, niin ei se silloin paljon meitä auta. Hintaa tietysti nosti myös se, että alalle tuli uusia toimijoita, mikä sinällään on ihan positiivista. Perinteiset isot jalostajat toki olivat edelleen markkinoilla, mutta sinne tuli tilaa nyt sitten myös uusille toimijoille. Ja hyvä niin, he vielä onnistuvat kuitenkin näistä vähistäkin materiaalista hankkimaan itselleen teurata ja raaka-ainetta. Tietysti kun ollaan tilanteessa, missä ei ole paljon mitä myydä, niin paliskunnathan käytännössä reagoi siihen malliin, että teurastussuunnitelmista luovutaan, osakkailla on mitä vapaat kädet teurastaa oman mielensä mukaan. Ja tämmöisessä tilanteessa tietysti ymmärrettävistä syistä porokarjan kasvattaminen nousee tietenkin prioriteetiksi ja teuraiden määrästä tällöin joudutaan ikään kuin luopumaan. No, jalostajien ja kuluttajien mielestä liha on kyllä edelleenkin arvostettua, se on hyvää ja kaiken lisäksi se ei ole luomua, mutta se on luonnossa kasvanutta ravintotalouden hyväksi tulevaa raaka-ainetta. Se mikä on positiivista ja ilahduttavaa, että suomalaiset, kuten myös muukki pohjoismaalaiset, osaavat ja haluavat syödä kuitenkin poronlihaa. Poronlihalla on tietty asema kuluttajapöydässä, olkoonkin, että sen tietenkin nämä saatavuusongelmat lähinnä jalostajien kannalta on nostaneet myös kuluttajahintoja, mikä on ihan ymmärrettävää. Tänään meillä on iltapäivällä alustajia, jotka kertovat varmasti poronlihasta ja sen hyvistä ominaisuuksista. Olkoonkin, että poronliha on saamassa tällaisen kausituotteen leiman, eli käytännössä kyllä meidän poronliha pääsääntöisesti kulutetaan talviaikana, kun käytännössä kevät tai pääsiäinen kun koittaa, ihmisillä alkaa niin sanottu terassikausi ja ihmiset siirtyy sitten kevyempiin ravintoaineisiin, lähinnä suomalaisesti katsottuna makkaraan ja kanaan tietysti. Poronliha sinällään ei ole niin kuin tuotteena enää mikään ongelma, etteikö sitä saisi. Uskallan väittää, että sitä saa kyllä hyvin varustettuista päivittäistä varakaupoista, niin ainakin jossakin muodossa. Et enää en usko, että voi joku sanoa, että ei ole poronlihaa ikään kuin jonain hetkenä saatavissa. Ja se on ihan positiivinen asia sinällä. Aikanaan, kun me oltiin tilanteessa, että ihmiset koki varsinkin Ruuhka-Suomessa, että poronlihaa ei niin ole olemassa tai sitä ei voi ostaa, kun sitä ei ole. Mutta kyllä tämä asia on nähdäkseni korjaantunut ja tietysti kiitos siitä suurille jalostajille, jotka pystyvät päivittäistä varakauppoihin edes jotain toimittamaan. Meillähän ei poronlihaa kuitenkaan käytetä, kun tämä reilu pari miljoonaa kiloa, mikä on ollut meidän tämä vuosittainen tuotanto. Tänä vuonna toki jäädään kyllä niin mataliin lukuihin, että ei itse sano vaikka, että pyöritään jo reilusti alla 2 miljoonan kilon
kutakuinkin, jos tämä leikataan luuttomaksi, niin se on käytännössä yhdellä lautasella. Muutama 100 grammaa per suomalainen, mitä meillä on tällä hetkellä ollut myynnissä. Se ei tietysti joudu siitä, että porolihat olisi kallista, vaan niin kuin tuossa todettiin, että se on käytännössä niin marginaalinen erä, mitä me pystytään tuottamaan. Ja tästä johtuen tietysti se kulutus keskittyy sitten tämmöisiin huippusesonkeihin, sanotaan lähinnä tuonne talvikauteen. Jos meillä olisikin normaali tuotanto, joku 90-100 000 ruhova, eli se reilu 2 miljoonaa kiloa, niin ei se käytännössä myymisessä ja kuluttamisessa pitäisi olla mitään ongelmaa. Ongelmat alkaa, kun meidän tuotantoluvut alkavat pudota radikaalisti, niin kuin viime syksynä. Tälle tulevalle teurastuskaudelle me odotamme parempaa tulosta, mutta ymmärrettävistä syystä porotaloudessa on kuitenkin edelleen käynnissä niin sanottu alilukutilanne, että paliskunnissa on tilaa kasvattaa tilalle uutta porokarjaa ja nähtävästi näin käy. Uskon, että jonkin verran teurasmäärät tulee syksynä nousemaan, mutta en usko, että me pääsemme vielä normaaliin tuotantoon. No, ilmastonmuutoksesta puhuttiin jopa tässä parlamenttisalissakin muutama vuosi sitten ja miten se vaikuttaa niin kuin näihin nykyajan talviin. Porotalouden kannalta tietenkin talvet on meistä muuttunut ikään kuin tämmöisiksi lämpimimmiksi, mutta sitä myötä myös sateisemmaksi. Ja nämä sateet yleensä tahtoo tulla nykyään jo vetenä, ettei tule enää välttämättä kaikkina aikana niin kuin pelkkää lunta. Harva meistä kyllä enää kohta muistaa näitä niin sanottuja Kekkosen ajan talvia, jolloin oli pitkä paukku pakkaset ja sen jälkeen tuli suvet ja kovat hanget ja kevätmyrskyt ja siitä kautta päästiin sitten ikään kuin ottaa aina parempaa tulevaisuutta. No, viime talvi, tai toissa talvi oikeastaan opetti meitä niin kuin varautumaan tällaisiin poikkeuksellisiin luonnonolosuhteisiin. Ja tietenkin porotalous oli sen verran varppeisillaan, että yhtä huonoa tulosta nyt ei välttämättä ole viime talvena päässyt syntymään kuin mitä oli edellinen talvi. Toisin paikan talvi on ollut jopa helppo, voisi sanoa näin. Mutta on meillä porohoitolla siksi laaja alue, että kyllä sieltä niin poikkeuksiakin löytyy ja tosi huonoja tapauksia. Joten summa summarum kuitenkin niin talvesta lähtien vasonta, nämä, jotka ovat näissä tarhavasotuksissa poroja nyt sitten piettäneet, kertovat, että kyllä meillä niin parempaa on tällä hetkellä sieltä odotettavissa. Sananen pedoista. Pedot on puhuttanut tätäkin foorumia pitkään ja yritän olla nyt tässä kovinkaan niin radikaalisti tätä asiaa penkomatta. Ja varsinkin tällä erää, kun näyttää siltä, että meidän on tosi tiukassa saada korvaukset petojen aiheuttamista vahingoista vuodelta 2013. Asia on kuitenkin on meillä niin jatkuvasti vireillä. Me menemme eduskuntaan tällä viikolla johtajien toimivan johdon kanssa keskustelemaan asiasta, että mitä eduskunta enää tälle asialle voi tehdä. Että meillä on esillä valtiovarainministeriön esitys, jossa petokorvauksia ei tulla maksamaan täysimääräisenä. Lisää sieltä on tulossa, mutta ei täyttä määrää se, mikä näin korvauksen yhteenlaskettu summa edellyttää. Mutta itse petoasiassa tämä keskustelu on aika jo saanut jopa huvittavia piirteitä. Asiasta yleensä tuntuvat tietävän parhaiten ne, joilla sen kanssa ei ole mitään tekemistä. Tätä voisi ehkä kutsua tämmöiseksi suomalaisuudeksi. Asian ydin ja keskeinen ongelma ei suinkaan ole itse maasuurpedot, vaan niiden aiheuttamat vahingot, kun rahallisessa korvausarvoissa ylitetään niille varattu määräraha. Lähtökohtaisestihan valtio hyväksyy petojen tekemät vahingot muun muassa porotaloudelle ja sitoutuu niiden korvaamiseen riistavahinkolain mukaan. Itse järjestelmä toimii hyvin, mutta kun meillä tulee peto alueelle ja sitä täytyy ruveta sitten poistamaan sieltä, niin tilanne lähtee tietysti menemään sitten näihin metsästyslain mukaisiin järjestelmiin ja kaikkia muita petoja tietysti on pystytty metsästämään lukuun ottamatta ahmaa, joka on noussut omaan arvoonsa ikään kuin tässä suojelujärjestelmässä, mutta tosiasiassa se on pystynyt ahmakanta kuitenkin Suomessa lisääntymään tämän metsästettömyyden johdosta. Ja
tällainen vahinkokertymä kuin esimerkiksi vuonna 2013, niin toivottavasti tämä ei tule koskaan enää toistumaan. No, ennakkotiedot tältä talvelta lupaavat kuitenkin vahinkojen määrän ainakin numeraalisesti laskevan, ja toivottavasti se nyt ei enää viimeisen puolen vuoden aikana käänny enää kasvuun. Ongelma tässä petopolitiikassa on nähdäkseni tämä budjetin alikehystäminen, joka on vain ja ainoastaan ministeriön omaa aikaansaamasta. Voidaankin kysyä, että onko ministeriö toiminut hyvän hallintotavan mukaisesti salliessaan petovahinkojen kertyä niin suureksi, että varattu korvaussumma ei ole läheskään riittävä vahinkojen korvaamiseen. Ja tässä tietysti eduskunnalla on iso rooli. Ja toivomme hartaasti, että asia saa arvoisensa ratkaisun ja vahingonkärsijät heille kuuluvat korvauksensa. Päivän teemanahan meillä on tämmöinen positiivinen ilmapiiri ja mielikuvien tuottaminen, ja se täytyy hyvin esille näistä meidän iltapäivän esitelmöitsijöistä. Uskallan väittää, että porotalous ei ole suinkaan auringonlaskun ala, vaan päinvastoin. Jos ajatellaan kaikkea, mitä positiivista mielikuvaa porosta tulee matkailuun liittyen ja muihin liitännäisiin, niin kyllä nähdäkseni sillä on vahva sija tässä Lapin tai Pohjois- ja Suomen tämmöisessä yleisessä mielikuvassa ja ilmapiirissä. Porotalous on tietysti ollut monessa mukana ja on tehnyt hyvää yhteistyötä ympärillä olevien toimijoiden kanssa ja pyrkii tekemään sitä kyllä jatkossa. Aina nämä syntyvät ratkaisut, mitä näiden ympärillä olevien toimijoiden kanssa tehdään, ei suinkaan ole helppoja, mutta niiden kanssa täytyy vain oppia elämään. Yleisesti ottaen jo osallistuminen ja huomioidukset tuleminen pohjustaa hyvää lopputulosta. Porotalous on ollut mukana myös erilaisissa hankkeissa, innovaatioissa ja kaikessa sosiaalisessa lainsäädännössä näissä hankkeiden tiimoilta, ja siitä on saatu lupaavia tuloksia. Onnistumisia voidaan mainita muun muassa lainsäädäntöpuolella, esimerkiksi sijaisapujärjestelmän eteenpäin vieminen. Se on tällä hetkellä sosiaali- ja terveysministeriössä, ja toivottavasti se sitten saapi arvoisensa lopun, ja täältä vakinaistuu sitten tämä järjestelmä, ainakin 2015 alkaen. Porotalous on myös sitten osallistunut Suomen ja Norjan välisen valtiosopimuksen neuvottelutilaisuuksiin sekä vahvasti paliskuntayhdistyksen toimesta maankäyttöasioihin muun muassa kaavoituksessa ja näissä ympäristövahinkojen vaikutusten arviointiprosesseissa. Ja siinä on tehty mittava työ, ja sitä tullaan tekemään jatkossakin, ja tätä kautta porotalous on saanut kyllä sitten niin kuin arvostusta myös sanotaan niin kuin tällä virkamiespuolella. Yksi positiivisia uutisia oli tässä hiljattain, jossa saimme lukea lehdistä ja tiedotusvälineistä, että Suomen eläinlääkäriyhdistys on nimennyt vuoden eläinlääkäriksi Marja Nuorkammin Utsjoelta, jonka tehtäväkenttään kuuluu oleellisesti myös porot, niin kliinisesti kuin hallinnollisestikin. Porotalous arvostaa ja onnittelee häntä valinnasta, kuin myös tietysti valinnan suorittajia, eli eläinlääkäriyhdistystä, poroille antamastaan huomiosta. Sen pidemmittä puheitta toivotan kaikille hyvää parlamenttipäivää ja aletaan käydä läpi päivän ohjelmaa. Kiitos. Sitten mennään eteenpäin asiakohtaan 2, kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus, ja todetaan edustaja- ja ääniluettelu. Laillisuudesta kutsukirjeen esityslistoineen on postitettu paliskuntien poroisännälle 16.5.2014 ja paliskuntain yhdistyksen 66. edustajakokous
kutsu on julkaistu myös lauantaina 17.5. Lapin kansassa ja Pohjolan Sanomissa suomen ja saamen kielellä sekä Kalevassa suomen kielellä. Ja se kuuluu näin. Paliskuntain yhdistyksen 66. edustajakokous Rovaniemellä kesäkuun 2. ja 3. päivä 2014. 2.6. kello 12 alkaen kulttuuritalo Korundi, 3.6. kello 12 alkaen kaupungintalo. Esillä sääntöjen 5. pykälän määräämät ja kokouskutsussa mainitut hallituksen esittämät asiat. Rovaniemellä 17.5. paliskuntain yhdistyksen hallitus. Keskustelu kokouksen laillisuudesta alkaa. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelu päättyy. Todetaan kokous laillisesti kokouskutsutuksi. Tämän jälkeen luetaan, tai sihteeri Tarja Konsti toteaa meidän edustaja ja ääniluettelo. Ari-Heikki Aikio, Paistunturi, 9 ääntä. Ei ole paikalla. Ulla-Petteri Aikio, Kaldo Aivi, 6 ääntä. Paikalla. Tapio Kiviniemi, Näätämö, 4 ääntä. Paikalla. Osmo Seurujärvi, Muttusjärvi, 7 ääntä. Tuomas Semenov, Vätsäri, 3 ääntä. Paikalla. Petri Hänninen, Paatsjoki, 2 ääntä. Paikalla. Ari Pustula, Ivalo, 7 ääntä. Jarmo Haate, Hammastunturi, 6 ääntä. Nils-Heikki Näkkäläjärvi, Sallivaara, 8 ääntä. Tarmo Lietov, Muotkatunturi, 7 ääntä. Hannu Ranta, Näkkälä, 15 ääntä. Tuomas Palojärvi, Käsivarsi, 12 ääntä. Taisto Ristimella, Muonio, 6 ääntä. Juuso Autto, Kyrö, 4 ääntä. Kauno Rytkönen, Kuivasalmi, 6 ääntä. Jani Jääskö, Alakylä, 5 ääntä. Paikalla. Pentti Kauppi, Sattasniemi, 6 ääntä. Paikalla. Martti Siivola, Oraniemi, 6 ääntä. Paikalla. Jukka Penttinen, Syväjärvi, 5 ääntä. Paikalla. Harri Hirvasvuopio, Lappi, 8 ääntä. Paikalla. Mika Kavakka, Keminsompio, 12 ääntä. Paikalla. Ensio Pirttilä, Pohjois-Salla, 5 ääntä. Paikalla. Pasi Oinas, Salla, 5 ääntä. Jukka Knuuti, Irvasniemi, 3 ääntä. Paikalla. Esa Oinas, Pyhäkallio, 5 ääntä. Paikalla. Osmo Salmela, Vantaus, 1 ääni. Paikalla. Veikko Heskari, Poikärvi, 4 ääntä. Paikalla. Heikki Holster, Lohijärvi, 2 ääntä. Paikalla. Kiitos. Auli Salajärvi, Palojärvi, 5 ääntä. Paikalla. Mikko Koskiniemi, Orajärvi, 2 ääntä. Paikalla. Mika Satta, Kolari, 3 ääntä. Kari Ollila, Jääskö, 1 ääni. Antero Petäjärvi, Narkaus, 2 ääntä. Matti Komulainen, Niemelä, 2 ääntä. Timo Ruokamo, Timisjärvi, 2 ääntä. Olavi Lämsä, Tolva, 2 ääntä. Seppo Hirvonen, Posion, Livo, 2 ääntä. Hannu Krukula, Isosydänmaa, 2 ääntä. Rainer Tuomala, Kuukas, 2 ääntä. Ei ole paikalla. Ari-Pekka Kilpivaara, Alakikka, 2 ääntä. Antti Ronkanen, Akanlahti, 2 ääntä. Juha Paasovaara, Hossa Irni, 3 ääntä. Heikki Härmä, Kalliuloma, 2 ääntä. Olavi Aikkila, Oivanki, 3 ääntä. Timo Malinen, Jokijärvi, 1 ääni. Mika Käsmä, Taivalkoski, 2 ääntä. Esa Törrö, Pudasjärvi, 2 ääntä. Martti Hirvasniemi, Oijärvi. Ei ole paikalla. Eero Niemi, Pudasjärven Livo, 2 ääntä. Janne Vähäkuopus, Pintamo, 3 ääntä. Jari Jussila, Kiiminki, 1 ääni. Jouni Kyrönimi, Kolla ja 2 ääntä. Janne Alatalo, Ikonen, 1 ääni. Kalero Rytinki, Näljäke, 1 ääni. Ari Junttila, Halla, 2 ääntä. Keskustelu äsken luetusta edustajan ääniluettelosta alkaa. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelu päättyy. Todetaan kokous myös päätösvaltaisiksi äsken vahvistetun edustajan ääniluettelon mukaan. Kohta 2 loppuun käsitettä. Kohta 3 puheenjohtajien, sihteerin, pöytäkirjan tarkistajien ja ääntenlaskijoiden valinta. Keskustelu asiasta alkaa. Mika. Herra puheenjohtaja.
Kiitos. Ei muita puheenvuoroja. Keskustelu päättyy. Ne tulevat valituksi. Sihteerinä toimii tänä päivänä tarjokoonsa. Pyydän puheenjohtaja Tarmo Lietoffia tänne eteen. Kiitos. No niin, terveisiä Mutkatunturista. Ja tervetuloa myös minun puolesta kokousväki. Jatketaan kokousta kohta 4. Kokouksen työjärjestyksen hyväksyminen. Puheenvuoroja. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Kokouksen työjärjestys hyväksytään. Kohta 5. Valtiovallan tervehdys. Valtiosihteeri Risto Artjoki, maa- ja metsätalousministeriö. Olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Hyvät poroisännät ja emännät, arvoisat kansanedustajat, hyvä kokousväki. Vuosi on kulunut siitä, kun viimeksi kokoonnuitte tänne poroparlamenttiin keskustelemaan ja kuulemaan porotalouden ajankohtaisia kysymyksiä. Silloinkin olivat ministeri Koskisen puheenvuorossa esillä hyvin samantyyppiset asiat, joihin äsken avauspuheenvuorossa jo keskityttiin, petoasiat, petokorvaukset. Porotalous on tärkeä elinkeino. Se on biotaloutta sen perinteisimmässä muodossa. Se on elinkeino, jota pitää Suomessa kehittää, jota halutaan kehittää sekä valtiovallan toimesta että myös alueellisesti. Porotalous on Lapin sopimuksessa, eli tässä kehittämisstrategiassa hyvin keskeisellä sijalla, ja on myös osa Lapin tulevaisuusstrategiaa vuodelle 2040. Poroasioissa, porotalouteen liittyvissä asioissa meillä kaikilla on takana hyvin kiireinen vuosi. Olemme keskustelleet pedoista, olemme keskustelleet porotalouslainsäädännöstä, olemme keskustelleet tukijärjestelmästä ja olemme myös keskustelleet tätä aluetta suuresti kiinnostavasta Metsähallituksen organisaatiouudistuksista. Suurpetopolitiikassa on menty eteenpäin, karhukantaa on saatu leikattua ja se näkyy myös porovahinkojen tasossa, vahinkokorvausten tasossa. Ilveskannan kasvu on sen sijaan jatkunut, mutta vahinkokorvauksissa on pikkasen parempaan suuntaan ollut menoa. Korvaukset ovat laskusuunnassa paitsi viime vuoden osalta. Sen sijaan ahmavahingot ovat jatkaneet kasvuaan ja ovat yhä erittäin suuret. Ja tänä vuonna tosin nämä ovat tulleet alas. Viime vuosi oli porovahingoissa hyvin poikkeuksellinen. Ennätysvahingot olivat. Onneksi tänä vuonna ollaan alhaisemmalla tasolla. Ja tähän heilahtelun syytä pitää ehkä vielä jatkaa niiden selvittelyä. Susikanta myöskin alhaisella tasolla, mikä näkyy myös vahinkotasoissa. Kaiken kaikkiaan maa- ja metsätalousministeriö on pyrkinyt huolehtimaan siitä, että ilveksen, karhun ja suden metsästys poronhoitoalueella olisi riittävää porovahinkojen vähentämiseksi. Esimerkiksi susien osalta vahinkoperusteisten poikkeuslupien määrää poronhoitoalueella ei ole rajoitettu. Ahmakannan hoitosuunnitelma on valmistumassa. Käymme vielä siitä neuvottelut sekä paliskuntain yhdistyksen että saamelaiskäräjien kanssa. Maa- ja metsätalousministeriö tulee esittämään sitä, että vahinkopohjaisesti poikkeuslupia voitaisiin myös ahmojen metsästykseen antaa.
Sen sijaan reviiripohjaista korvausjärjestelmää, joka on puhuttanut myös teitä kaikkia, sitä emme ole esittämässä. Myös susikannan hoitosuunnitelman valmistelu on hyvässä vauhdissa ja parasta aikaa siihen liittyen kerätään taustatietoja. Internetin keskustelupalstallamme on paljon kattavia näkemyksiä ja poronhoitoalue on siinä keskustelussa hyvin huomioitu. Syksyllä tulemme pitämään alueellisia ja teemottaisia työpajoja ja porotalous- ja poronhoitoalue tullaan ottamaan erityiskysymyksenä näissä huomioon. Karhun osalta on tarkoitus jatkaa metsästystä poronhoitoalueella samalla tasolla kuin viime vuonna. Ilvesten osalta aiomme esittää sellaista muutosta, että poronhoitoalueella ei olisi mitään omaa kiintiötä kannanhoidollisille luville, eli riistakeskus voisi myöntää lupia aina tarpeen mukaan. Uskomme, että tämä joustavoittaisi metsästystä ja auttaisi ilveskannan kasvun rajoittamisessa ja sen pitämisessä sen perinteisemmillä esiintymisalueilla etelässä. Tämä on agendamme petoasioiden suhteen. Petokorvauksista kuulittekin jo se, että se maa- ja metsätalousministeriön esitys, joka olisi taannut petokorvauksien täysmääräisen maksaminen, ei sitten mennyt hallituksen neuvotteluissa lävitse. Jäimme jonkun verran vajaaksi korvaustaso nyt tämän hallituksen lisätalousarvioesityksen pohjalta muodostuisi noin 84% vahingoista. Maa- ja metsätalousministeriö jatkaa työtä sen eteen, että se puuttuva rahasumma saadaan myös kasaan joko eduskunnan toimesta tämän lisätalousarvion käsittelyssä tai sitten syksymällä, kun tulemme esittämään, tulee se toinen lisätalousarvio. Jos siirryn sitten lainsäädäntöasioihin ja ennen kaikkea poronhoitolakia. Poronhoitolaki on osoittautunut hyvin toimivaksi välineeksi poronhoidon ohjaamisessa. Laki on kuitenkin vanha, se täyttää kohta 4. vuosisadan ja tässä ajassa elinkeinotoiminnassa ja yhteiskunnassa on tapahtunut paljon muutoksia, joiden olisi heijastuttava myös lainsäädäntöön. Monet tahot ovatkin tehneet ehdotuksia poronhoitolain säännösten ajantasaistamiseksi ja sen toimivuuden parantamiseksi. Lakia on arvosteltu muun muassa siitä, että se ei ota riittävästi huomioon perus- ja tai ihmisoikeuksia. Esitetty kritiikki on osin ymmärrettävää, sillä lain voimaantulon jälkeen on uudistettu sekä perusoikeusjärjestelmä että sen jälkeen koko perustuslaki. Perustuslakiuudistus on luonut eri hallinnonaloilla tarpeen tarkastella vanhempaa lainsäädäntöä sen selvittämiseksi, täyttääkö lainsäädäntö perustuslain vaatimukset niin sisällön kuin säädöstason ja kirjoitustavankin suhteen. Näin olemme tehneet jo useiden hallinnoillamme lakien suhteen. Myös poronhoitolain ja sen nojalla annettujen säännösten kokonaisuutta on tarpeen arvioida tästä näkökulmassa. Vaikka tiedossa ei olekaan varsinaisia ongelmia lain suhteessa perus- tai ihmisoikeuksiin. Arvioinnin yhteydessä on syytä varmistaa, että säätely on muiltakin osin tarkoituksenmukaista, nykyaikaista ja riittävää poroelinkeinon harjoittajien sekä muiden poronhoitoalueen asukkaiden aseman ja oikeuksien turvaamiseen. Lain uudistamistyö on suunniteltu käynnistettäväksi lähivuosina. Porotalouden rakennetukilainsäädännön uudistaminen on myös käynnissä osana EU-lainsäädännön uudistamista valtiontukisääntöjä. Tämän vuoden jatkamme vanhoilla pelisäännöillä ja syksyllä sitten tulevat uudet lainsäädännöt voimaan, jotka niihin liittyvät EU-säädökset on saatu viimeisteltyä. Valtiontukisuuntaviivat, joihin perustuu sekä luopumistukijärjestelmä että petovahinkojen korvaus. Komissio tulee antamaan oman tekemään niistä päätökset kesäkuussa. Niiden saamiseksi poroelinkeinon kannalta
toimiviksi on tehty paljon työtä ja uskon ehkä, että sekä petovahinkojen korvausjärjestelmä että myös luopumistukijärjestelmä sekä muut ulottuvuudet ovat nyt sillä kunnolla, että siinä kunnossa, että poroisännät ja emännät voivat niiden suhteen olla huoletta. Porotaloutta koskeva luopumistukijärjestelmä, sitä tullaan jatkamaan osana yleistä luopumistukijärjestelmää vuoden 2018 saakka, ja se on parasta aikaa valmisteluna. Maaseudun kehittämisohjelma on komission käsittelyssä. Siellä hanketoimintaan on lisärahoitusta verrattuna nykytilanteeseen, ja uskon, että toivon, että Lapin alueelliset kehittäjät käyttävät tätä hankerahaa porotalouden toimintaedellytyksen edelleen kehittämiseksi, kuten tähänkin asti on tehty. Hyvät poroisännät ja emännät, hyvät kuulijat, vuoden mittaan on keskusteltu myös tukijärjestelmästä, miten porotalouden tukijärjestelmää pitäisi kehittää. Nehän ovat pysyneet käytännössä hyvin samantyyppisinä koko EU-jäsenyysajan. Uusia avauksia on silloin tällöin tullut, mutta mitään muutoksia ei olla toistaiseksi tehty. Olemme kuitenkin kuluneen talvikauden aikana keskustelleet Paliskuntain yhdistyksen ja Lapin ELY-keskuksen kanssa siitä, pitäisikö porotalouden tukea kehittää esimerkiksi teurasperusteiseen muotoon. Tämän kehittämismahdollisuuden kartoitustyö on aloitettu ja ensimmäisessä vaiheessa tietysti pitää selvittää, että onko tällaiseen uudistukseen löydettävissä rahoitusta. Nämä porotalouden tuet maksetaan samalta momentilta kuin ylipäätään maataloussektorin kansalliset tuet, ja se tukijärjestelmän kokonaisuus pitää sitten näissä neuvottelupöydässä keskustella ja pitää löytää yhteen näkemys eri toimijoiden kanssa, miten tukijärjestelmää kehitetään. Lähtökohtaisesti suhtaudumme myönteisesti maa- ja metsätalousministeriössä tukijärjestelmän kehittämiseen. Katsomme, että tällainen muutos saattaisi olla kokonaisvaikutukseltaan erittäin myönteinen, sillä teurastuotannon tuki kannustaisi ennen kaikkea poronlihan tuotantoon. Painoarvolta ei vähäinen, niin kuitenkaan ole itse tukijärjestelmän hintalappu, eli paljonko tällainen uudistettu järjestelmä maksaisi. Ja kaikessa kehittämistyössä pitää myös pitää mielessä tarve yksinkertaistaa nykyistä lainsäädäntöä kaikilla ministeriömme hallinnonaloilla. Hyvät kuulijat, porotalous ei kuitenkaan ole yksin tukia, se ei ole yksin lakeja, vaan se on ennen kaikkea markkinoita. Ja on hienoa, että poronlihalla, joka on hieno tuote, jolla on hieno kysyntä, se on löytänyt kuluttajansa sekä Suomessa että ulkomailla. Ja tämä teidän tämänpäiväinen poroparlamentti on minusta hieno esimerkki siitä tulevaisuuteen katsomisesta, jota tältä elinkeinolta löytyy. Täällä keskustellaan poronlihan muiden porosta tulevien tuotteiden erinäköistä käyttötavoista kansainvälisissä muotitaloissa ja vastaavissa. Se on se suunta, mihin suomalaisen yhteiskunnan on kehityttävä. Meidän on biotaloudesta, maaseudusta, metsistämme, eri maaseutuelinkeinoista löydettävä lisäarvoa nimisuojien kautta, kuten te olette tehneet, löydettävää uusia käyttötapoja perinteisten tuotteiden sivutuotteille, kuten vaikkapa metsätaloudessa on tapahtunut ja myöskin porotaloudessa. Se on kaikki sitä biotaloutta, josta paljon puhutaan ja jonka te tunnette kaikkein parhaiten, koska te olette biotalouden pisimpään biotaloutta Suomessa harrastanut elinkeino, jos näin sallitaan sanoa. Toivotan teille hyvää poroparlamenttia ja ennen kaikkea menestystä vaativassa, mutta tärkeässä työssänne. Kiitoksia.
Kiitos valtiosihteeri Artjoki. Kohta 5 käsitelty. Siirrytään kohtaan 6. Aluehallinnon tervehdys. Maakuntajohtaja Mika Riipi, Lapin liitto. Arvoisa valtiosihteeri, hyvät poroparlamentaarikot ja voi sanoa, että laajasti koko maakunnan väki. Ensinnäkin kiitoksia kutsusta ja mahdollisuudesta tuoda tänne alueellinen tervehdys ja tuo aluehallinto on ehkä liian mahtipontinen, mutta sanotaanko, että alueen näkökulmasta tuotu tervehdys. Tuossa on muutamassa puheenvuorossa tullut jo esille porotalouden merkitystä. Ja jos ajatellaan sitä tämän päivän porotaloutta, niin me puhumme, voi sanoa, että laajasti tällaisesta monialayrittäjyydestä. Ja kun me tarkastellaan Pohjois-Suomen ja Lapin tasolla tilannetta, niin poronhoidolla on oikeastaan kahta kautta hyvin merkittävä rooli meidän aluerakenteessa. Toinen on se, että porotalous pohjautuu vahvasti meidän maa- ja metsäomaisuuteen ja sitä kautta sitä harjoitetaan alueella, jossa muutoin on harvoin muita elinkeinomahdollisuuksia. Se siis ylläpitää ja tasapainottaa meillä hyvin elintärkeää tasapainosta ja elinvoimasta aluerakennetta. Koko tämä pohjoisen alueen asuttuna pitämistä. Toinen näkökulma on tietenkin meidän alkuperäiskansanäkökulma, eli porohoito on hyvin oleellinen osa meidän saamelaiskulttuuria ja sen elinvoimaisena pitämistä. Nämä näkökulmat ja roolit tekevät porohoidosta pohjoisen ja erityisesti Lapin kannalta aivan äärettömän merkittävän. Sitten kun me ajatellaan poronhoitoa toimialana, niin mehän tiedämme, että porotalouden tuotto, se muodostuu pääosin siitä poronlihan myyntitulosta. Ja kun me tämän ymmärrämme, niin me myöskin hyväksymme sen, että me puhumme todellisesta yrittäjyydestä. Ja aika ajoin tämä esiin noussut keskustelu tukien roolista, niin pitäisi pystyä asettamaan omaan mittasuhteeseensa. Joidenkin arvioiden mukaan se on noin viidennes sitä kokonaistuotosta. Mutta tämä on sellainen asia, jossa meidän kaikkien pitää olla hyvin aktiivisia. Kerron tässä esimerkin, haluan sen kertoa tälle joukolle. Olin 3 viikkoa sitten tuolla Tromsassa arktisen alueen neuvottelukunnan kokouksessa ja tutustumismatkalla ja siellä toki arktiset asiat olivat pöydällä. Mutta eräässä tämän neuvottelukunnan iltatilaisuudessa satuin istumaan erään nimeltä mainitsemattoman korkean liikenne- ja viestintäministeriön virkamiehen vieressä ja keskustelimme Soklista. Ja tässä keskustelussa tietenkin pääpaino oli Soklin liikennevaihtoehdot ja puolustin hyvin voimakkaasti jo tehtyä ja linjattua ratavaihtoehtoa, joka on prosessoitu meillä jo vuosia sitten ja jossa on päästy porohoidonkin kannalta hyvään kompromissiratkaisuun. Siinä tuo virkamies totesi, että he kyllä tämän prosessin ymmärtää, mutta kumipyörävaihtoehto oli silti huomattavasti paljon halvempi. Ja tähän kun mä totesin, että tietenkin porohoidon näkökulmasta on aika lailla vaikea ratkaisu. Puhutaan 7,5 minuutin välein kulkevasta rekkarallista. Mitä ministeriön virkamies totesi ikään kuin sivulauseessa, että eihän tämän mittakaavan luokan hankkeissa porotaloutta kannattaa ottaa noin vahvasti huomioon. Sehän on tukien varassa elävä elinkeino. No tässä vaiheessa tietenkin voi sanoa, että tunteet kuumeni ja virkamiehen toisella puolella istui meidän kaikkien hyvin tuntema entinen lapiläinen maaherra Hannele Pokka, joka oli jo kaatamassa vettä tämän virkamiehen housuille. Sen seuraavan tuntisen ajan me kyllä valistimme aidosti, mikä on porohoidon merkitys ja rooli ja millä tavalla porohoito pitää ottaa huomioon, kun me ajattelemme Lapin kehittämistä ja kehityshankkeita. Tämä esimerkkinä siis siitä, että tällaista asennoitumista vielä
vielä on olemassa. Ja mun mielestä se on todella vaarallista. Hyvät kuulijat, meillä on hyvin tuore vasta hyväksytty maakuntaohjelma, eli Lappi-sopimus. Maakuntavaltuusto hyväksyi sen reilu viikko sitten, ja se on nyt seuraavalle 4 vuodelle se meidän aluekehittämistä linjaava paperi. Se on hyvin uudella tavalla tehty. Siinä tavoitteena on tähän maailman aikaan ja tähän toimintaympäristön muutokseen nähden haettu joustavuutta ja haettu nopeaa reagointikykyä. Ja tämän johdosta siinä on hylätty tällä hetkellä muun muassa toimialat. Siellä ei tarkastella asioita toimialakohtaisesti. Siellä ei myöskään ole kärkihankkeita listattuna niin, että ne sitoisivat toimijoita. Ja tällä lähestymistavalla, joka on voi sanoa, että valtakunnan mittakaavassakin hyvin uusi, me haluamme varmistaa itsellemme mahdollisuuden reagoida ajassa ja paikassa tapahtuviin muutoksiin. Porotalous, kuten tuossa totesin, kun me emme puhu toimialakohtaisesta strategiasta, ei tietenkään ole siellä sellainen toimiala, joka nousee ylitse muiden, mutta se on kirjattu hyvin vahvasti sinne sisään, ja porotalouden merkitys korostuu paitsi Lappi-sopimuksen saamelaisosiossa, niin myös niissä läpileikkaavissa teemoissa, jotka me yhteisesti sinne hyväksyimme. Niitähän on käytännössä 4. Ensimmäinen on meidän elinkeinojen kasvu ja kilpailukyky. Toinen on rakennemuutos, siihen vastaaminen. Kolmas on meidän saavutettavuus ja siihen liittyvät asiat. Ja näistä jos miettii, niin käytännössä tämä kasvu ja kilpailukyky ja rakennemuutos ovat nyt ne olennaisimmat läpileikkaavat teemat, joihin porotalous minun mielestä pitää integroitua sisään. Mä itse toivon, että porotalous ja poroelinkeino ottaa myöskin tässä Lappi-sopimuksen hengessä seuraavan 4 vuoden aikana rohkeita etunojaa. Niin, että te aidosti lähdette hakemaan elinkeinoa kehittäviä hankekokonaisuuksia, joita me voimme sitten katsoa ja voimme rahoittaa. Toivomme siis rohkeita etunojaa. No, muutama sana haasteista ja tulevaisuudesta. Ehkä Lapin näkökulmasta se keskeisin haaste ja pohjoisten alueiden näkökulmasta se keskeisin haaste porotaloudelle on muiden elinkeinojen paine. Ja se edellyttää sitä, että kun me ajattelemme yhteensovittamista, niin matkailun kuin kaivostoiminnan kuin metsätalouden ja muiden elinkeinojen osalta, niin meidän siinä yhteensovittamisessa olisi onnistuttava. Tämä onnistuminen on mahdollista, jos me edelleen kehitämme ja keskitymme niihin dialogimenettelyihin, joita nyt jo on pantu vireille. Mä oon erittäin ilahtunut, että esimerkiksi nyt vireillä olevassa laajassa Itä-Lappi ja Rovaniemi aluetta koskevassa maakuntakaavan päivityksessä niin porohoito ja paliskunnat ovat aktiivisesti mukana. Esimerkiksi Rovajärven kysymyksen ratkaisemisessa niin me käymme 2 välisiä neuvotteluja niin puolustusvoimain kuin paliskunnankin kanssa. Ja tässä mä toivon, että te otatte aktiivista roolia, koska ne asiat pitää ratkoa nimenomaan siinä vaiheessa, kun ne ovat pöydällä, ei siinä vaiheessa, kun joku hanke lähtee liikkeelle. Petopolitiikan osalta on kuultu jo tuossa, enkä siihen kovin pitkälle mene. Siellä on niitä myönteisiä avauksia sudenpoistolupien osalta, vahinkokarhujen poiston osalta, ahmakannan hoitosuunnitelma on pöydällä ja siinä tietenkin se poistovaihtoehto pitää olla sisällä. Mutta kokonaisuutena mä itse katsosin kuitenkin, että me tarvittaisiin vahvaa kokonaisnäkemystä porohoidon tulevaisuuden ja kehittämisen osalta. Me tarvitaan aktiivisia kehittämispanostuksia niin sinne poron hoitoon kuin siihen porolihan menekin edistämiseenkin. Ja tämän lisäksi ja tässä yhteydessä me tarvitsemme hyvin aktiivista petopolitiikkaa, joka on myös tavoitteellista. Ja joka oikeastaan niin kuin mahdollistaa eri muotojen käytön, joka ei ole sidottu
jonkun tietyn juridisen reunaehdon tai toimintamallin sisään, vaan kokonaistarkastelun kautta. Ja tässä mä en voi enkä malta olla käyttämättä esimerkkinä ajattelua ja sitä avausta, minkä me kuulimme Petofoorumissa muutama viikko sitten professori Vireniltä siitä, että pitäisikö meidän aidosti ja oikeastaan tällaisessa subsidiariteettiperiaatteen hengessä pyrkiä laskemaan sitä päätösvaltaa sille tasolle niissä asioissa, joissa ihan aidosti tämä toimintaympäristö tunnetaan. Ja jos pitäisi, niin kyllä petopolitiikka laajassa mielessä eri muodoissansa on sen tyyppinen ala. Mä itse näkisin, että meillä voisi alueellisesti olla täällä paljon paremmat edellytykset hoitaa tietyissä raameissa, kansallisesti ja EU-kehyksen antamissa raameissa, niin tätä asiaa kuin ehkä yhdestä putkesta Helsingistä katsottu. Hyvät kuulijat, Lapin liitto on ollut hyvin voimakkaasti tekemässä yhteistyötä niin paliskunnan kuin laajemminkin porotalouden kanssa viime vuosina. Meillä on muodostunut hyvin kiinteä yhteistyön tekemisen perinne, ja erityisesti viime vuosina se on korostunut edunvalvonnassa ja ehkä konkreettisemmin petopolitiikassa. Meillähän on edelleenkin hyvin laajapohjainen poro-, peto- ja lohiasioihin keskittyvä hanke, joka kestää vielä vajaan vuoden. Tämän osalta olemme liitossa miettineet jatkoa ja liiton tehtäviä. Ja ehkä tässä yhteydessä voi todeta, että siinä muodossa, kun se on tähän asti ollut, niin me tuskin sitä jatkamme. Mutta yhteistyötä tämän vaikuttamisen ja edunvalvonnan osalta ja sitten Lappi-sopimuksen näiden läpileikkaavien teemojen osalta, niin me tulemme varmasti jatkamaan. Puheenjohtaja, hyvät kuulijat, näillä lyhyillä terveisillä haluan toivottaa teille hyvää ja antoisaa parlamenttia, ja ennen kaikkea haluan toivottaa kaikille teille kentällä toimijoille, uskokaa siihen, mitä täällä on aina tehty. Kiitos. Kiitos maakuntajohtaja Riipi. Kohta 6 käsitelty. Siirrymme kohtaan 7, yläperän kuulumiset. Paliskuntain yhdistyksen hallituksen varapuheenjohtaja, poroisäntä Tuomas Palojärvi, käsivarren paliskunta, ole hyvä. Arvoisat kutsuvierat, hyvät poronaiset ja miehet. On mukava nähdä, että täällä on paljon porukkaa, että porotalous kuitenkin kiinnostaa muitakin kuin poroihmisiä. Yläperään terveiset tulevat tänä vuonna pitkään kevään jälkeen lämmenestä käsivarresta. Kotikylän järvi oli vielä täysin jäässä lauantaina, kun lähin sieltä. Ja vielä viikko sitten tuli luntakin vielä kelkäkeliin, ja on siellä ylempänä on lunta vielä nytkin. No, viime viikko vein kuitenkin osa lumesta, ja viime perjantaina saimme nauttia lähes hellelukemista pari päivää. Mutta pitkän ja lumisen kevään jäljiltä porojen tarvitsemaan tuore ruokaa vasta tulossa. Oikeastaan vasta teidän laitat vähän vihertyvät, muuta vihreä ei vielä ole. Yläperällä puhutaan tietenkin edelleen peto, mikä meidän paliskunnassa on, tai se mulla suurin petopaliskunta viime vuonna. Ja taisimme mennä jo Lex Halla-systeemiin, niin ne on lisääntyneet, ahma on 90% muistaakseni se, mikä ne tuottekin. Ja tästä on kyllä keskusteltu Helsingin päässäkin, ja se on vakava ongelma, mutta ne on kansainvälisiä petoja, sille ei voi mitään. Tai pitäisi voida mitään, mutta sille ei ainakaan vielä ole voitu mitään. Onneksi kuitenkin viime vuoden tilastohuipusta on päästy jopa 20% alle. Tämä paroitu, kun se on loppunut, niin on päästy jopa 300-400 paroa alemmaksi, mitä viime vuonna käsivarassa. Mutta sitten on toisella puolen. Itäpuolella on myös nousua ollut tässä petotilastossa, että tilanne on kuitenkin semmoinen tasainen, mikä ei pitäisi olla näin korkea. Tasainen se saisi olla, mutta ei näin korkea. Mutta meilläkin on vielä yli 600 paroa, löydettua paroa, tämän loppu tämä paruhoitovuus, ja se on minusta liian paljon.
määrärahat ei tunnu riittävän. Tuutua jopa petokorvasten täysimääräisten korvasten leikkaamisesta. Ja sehän tarkoittaa silloin sitä, että sehän ei ole mikään tuki, eikä semmoinen minun mielestä. Sehän on korvaus, sehän on niin kuin vakuutuskorvaus periaatteessa samaa tapainen. Että se pitäisi olla kyllä aina niin kuin, mä en ole yhdistyksen johon kanssa käyty Helsingissä kymmeniä kertoja ja sanottu, että nämä rahat ei riitä. Ja sitten siellä tulee semmoisia taloudellisia ongelmia, että alkavat olla vitsin vähissä. Silloin ihmisillä, kun petokorvauksen viipyy, niin kuin nytkin 15% saattaa tulee ollenkaan, niin se aiheuttaa semmoisia taloudellisia ongelmia joidenkin ihmisille kuitenkin. Olen ihan poroisääntönä kokenut jo viime talvena. Ja sitten nämä ulkopuoliset paineet ja epäilyt koko ajan elinkeinon niskassa. Ja mitä olette lukeneet Lapin kanssa sitä tämmöisistä, että niin puhutaan, että ilmoitetaan joitakin olemattomia poroja ja tämmöisiä. Ja se on todella ikävää minusta, että nimettömänä kirjoitellaan ja lehdet tämmöisiä ilmoittelee, niin se ei ole kyllä minusta oikein. Että jos joku haluaa kirjoittaa, niin se pitää se nimeen panna sinne alle, että se ei ole. Se niin kuin meidän porotaloutta, niin koko porotalousalueella se aiheuttaa semmoista ylimääräistä stressiä ja ihmisille semmoisia niin hankalaa oloja tämmöisiä, että tullut soittoja mullekin, että miksi näin auttaan porotaloutta ja se on huono asia. Se on nykyaikana tämä media, tämmöinen sosiaalinen media, niin se on vain sitä. Sitten on niissä kirjoituksissa on myös ollut semmoisia asiavirheitä, mitä niin pitäisi meidän tietenkin oikoa, mutta kun meidän rukaa lehtiin kirjoitella tyhjiä, että se, niin kuin, mutta kun niitä lukkee, niin ne niin häiritsee kyllä koko päivän toimintaa sitten, kun niitä lukkee. Mutta nyt on sitten käsivarassa kuitenkin ollut todella rankka talvi. Osassa, pohjoisosissa varsinkin, joutui ruokkimaan joulukuusta lähtien. Mutta nyt kuitenkin näyttää siltä, että vasat tuottuu paljon parempi, mitä viime vuonna oli. Ja nyt on odotukset kyllä kovasti uuden ahman käyttö- ja hoitosuunnitelman valmistumisessa, että vaikuttaisiko se tämän petomääriä, kun mennään saamaan 90%, niin saataisiin niille, jotka tappaa paljon, esimerkiksi 10 tai 15 poroa kerralla, että niille saataisiin se tappolupaa. Ja sitten siirtohommasta meillä on jo kokemusta, että niitä on siirretty Keski-Suomen ja Itä-Suomen aikoinaan. Jos joku ulkopuolinen seuraa näitä yläperän terveisiä, niin varmaan tuntuu, että samat puheet joka vuosi. Se on se peto ollut 27 vuotta. Mä olen Helsingissä kulkenut, se ei yleensä pitää mennä sinne, mutta onneksi sieltä on tullut kuitenkin hyviäkin asioita, niin kuin tämmöiset nuorten aloittamistuet ja se, että nuori pääsee elinkeinon matkaan, niin ei auta haukkua aina ministeriö ja kansanetusti. Ja kyllä silloin on niin hyvä kesäpuaikka. Ja olet aina ottanut meidän vastaan. Mutta kyllä nyt porotalousyrittäjät kentällä odottavat nyt oikeita tekoja. Nämä ei riitä tyhjät lupaukset. Jos Suomessa on kerran päätetty suojelu maasukupetua, niin kuin nyt tapahtui, niin se on vähintä, mitä voidaan tehdä, on korvattaa niitä tekemät vahingot ja mieluummin vielä ajalla ja ehdottomasti kokonaan. Ja tänä päivänäkin minulle tuli semmoinen sähköpostipuhelin, että maaseutusihteerit heittävät semmoisia sähköpostia, että nämä ei ole todellisia tapahtumia ja tämmöisiä. Minusta se on kyllä, pitäisi kouluttaa, sitä puhuttiinkin eilen jo tuossa yhdistyksen hallituksessa, että kouluttaa näitä maatalousihteerit. On kuitenkin käsivarassakin sen 30% tänne tarkastamissa nämä vahingot, ja se on paljon kuin 5% on ollut ministeriön suositus, niin ei yhtään ole semmoista epäiltyä tapausta. Niin sitten maataloussihteerit heittää mulle sähköpostia tämmöisiä, niin ei sekään ole oikein mukaan, mutta sitä illalla miettii tuolla hotellissa, kun pannee nukkumaan. Tuo löytyy yläperällä jotakin positiivistakin kerrottavaa. Ainakin meidän paliskunnassa nuorten yrittäjien osuus on huomattava ja siihen tekee tämä aloittamistuki, mikä on erittäin hyvä asia, mikä on ollut nyt
muutaman vuoden, niin se on niin kuin Enontekijö, ja varmasti Inaarinkin alueella niin tuli huomattava määrä, ja ELY-keskusta täytyy kiittää siitä, että se suut kohta nopeasti tulee päätökset, ja alkanut niin kuin nuoret pääsevät siihen elinkeinon piiriin. Tukea saavat siihen, se on hieno asia. Eli sillähän on niin kuin tulevaisuuden ja elinkeinon jatkuvuus turvataan sille, kun nuoret pääsevät. Ja päätöksenteko valtaa myös paliskuntien hallinnossa, että nuoria tulee paliskunnan hallintoon. Se on niin kuin meidän paliskunnassa se on onnistunut, mutta niin kuin se, että saadaan niin kuin päättäjiksi nuoria, niin se on erittäin tärkeää. Ja nuoret pääsevät sitten käymään siellä Helsingissäkin, kun on hallinnossa, että oppivat tuntemaan, niin kuin itse olen tehnyt. Ja siitä täytyy kiittää Jouni Valkeenpäätä, joka on ollut minun varapuolisäätänä aikana. Se ottaa nyt minun matkaan ja sitten on tullut nämä sitoustuneet. Mutta kyllä tässä täytyy kuitenkin uskoa tulevaisuutta ja valoisaa tulevaisuutta. Ja yhtenä elinkeinomainen kehittyy edelleen ja antaa työpaikkoja niin yläperillä kuin koko poronhoitoalueella. Minulla oli tämmöinen lyhyt puhe, että jämpi siihen petokeskustelun aikaan. Niin kiitos mielenkiinnosta ja toivotan hyvää kesää kaikille. Kiitos poroisäntä Palojärvi. Kohta 7 käsitelty. Siirrymme työjärjestyksessä kohtaan 8 Rovaniemen kaupungin puheenvuoro Heikki Autto. Puheenjohtaja, arvoisat poromiehet ja naiset, hyvä parlamenttiväki. Tuossa Tuomasi Palojärvi oli sitä mieltä, että ei enää tyhjät lupaukset riitä. Me meinasin, että me lupaan, että ensi vuonna tähän aikaan voimme kokoontua semmoisissa tiloissa tuolla Lappiatalolla, että kaikki sopivat istumaan, ettei joudu käytävällä seisomaan, koska porotalous vetää näin paljon väkeä asian ympärille. Mutta en lupaa mitään, mutta varmasti on siinä ja siinä, että onko meillä sitten uusittu sali sitten käytössä, jotta on varmasti kaikille hyvä paikka istua. Tosiaan tuossa aamulla näin kaupunginjohtaja ja kaupunginhallituksen puheenjohtaja, se oli sama huomata, että olivat edustustehtävistä tulossa ja tänäänkin oli edustustehtäviä. Kiinan suurlähettiläskin on muun muassa Rovaniemellä käymässä valmistelemassa uutta tämmöistä korkean tason vierailua tähän ihan lähiaikoihin, niin kaikilla oli poro rinnassa, niin kuin asiahan kuuluu, eli kyllä porolla imago on hyvä. Kun Suomeen tulee korkean tason vieras, niin jos sille halutaan parasta tarjota, niin se tuodaan Lappiin ja sille tarjotaan poroa ja poro on todennäköisesti muutenkin mukana siinä ohjelmassa. Mutta pelkällä imagolla ei tietenkään elä, se on myös selvää, elinkeinojen täytyy menestyä. Ja tämän päivän parlamentti tarjoaa monia mielenkiintoisia näkökulmia siihen, että miten tätä hyvää imagoa voisi hyödyntää sitten siihen vahvaksi pohjaksi sille, että elinkeino menestyy. Me on voitu katsoa tuolta taululta näitä otsikoita ja kyllähän nämä hyviä lupauksia ovat ja näistä mahdollisuuksista tosiaan tarkemmin kertoo, jos muutaman mainitsen, niin huippukokki, keittiömestari Tero Mäntykangas, joka niittää mainetta ei ainoastaan täällä Lapissa, vaan laajemminkin. Ja toisaalta sitten aivan eri näkökulmasta taas yrittäjä Karita Pöntiö Alskuukin nahkatehtaalta tulee sitten kertomaan myöskin siitä, että mitä näille porotuotteille tuolla maailmalla kysyntää riittää. Ja tietenkin itse kun seuraan elinkeinojen kehitystä tässä Rovaniemellä, niin varmasti tuo porotila, matkailu, poronhoidon ja matkailun kehittyminen yhtä jalkaa, niin on semmoinen hyvin merkille pantava ilmiö. Ja se on tietysti sillä tavalla positiivista, että vaikka tämä maailmanlaajuinen taantuma on Suomen monia vientialoja runnonut, niin matkailu on pärjännyt sitten kuitenkin hyvin ja toivottavasti se on myös monelle poroperheelle tuonut mahdollisuuden sitten hyötyä näistä matkailijoista. Tästä
teemasta tulee sitten matkailun kulttuuritutkimuksen professori Soile Veijola pitämään mielenkiintoisen puheenvuoron, miten ne porot ja matkailijat tulevaisuudessa palkii sitten näillä samoilla palkisilla yhdessä. Mutta monenlaisia mahdollisuuksia siis voimme nähdä poroelinkeinolla. Ja itse asiassa elinkeinon sisällä tilanne onkin varmasti kohtuullinen hyödyntämään näitä mahdollisuuksia. Poronhoidossa tarvittavat rakenteet, paliskuntain yhdistys itsessään ja kaikki infrastruktuuri on hyvässä iskussa. Ja uusi vireä yritteliäisyys esimerkiksi lihan jalostamisessa ja matkailun mukaan menemisessä, niin se kertoo siitä, että poromiehet itse ovat hoitaneet asiansa hyvin ja ovat innostuneita omasta elinkeinostaan. Ja oikeastaan tästä niin kuin poronhoitajien aktiivisuudesta moni muukin alkutuotannon ala voisi ottaa oppia. Ja siksi on tietenkin tosi hienoa, ja, tai ei vielä kehuta, että hienoa, mutta että on tärkeää, että on yhteisvoimin saatu eteenpäin sitä, mitä taas paliskuntayhdistyksen hallituksen puheenjohtaja otti tuossa esille, että saadaan tämä sijaisapuasia poronhoidon osalta kuntoon, niin kuin se on muilla alkutuotannon aloilla. Tämä pitää olla tulevaisuudessa näin. Mutta paine poronhoitoon tulee sitten ulkoa. Pedot, maankäytön muutokset ja myöskin sitten hallinnon toiminta. Hallinnon arvaamattomuus esimerkiksi petovahinkokorvausten maksun suhteen tähän asti on aina hoidettu, mutta ei ajallaan ja on jätetty sitten roikkumaan tämä asian varmuuden saaminen. Ja toisaalta sitten myös hallinnollisen taakan lisääntyminen. Ja nämä on asioita, jotka haastaa poronhoitajat työssään. Ja kyllä raaka tosiasia on se, että tuo kulunut poronhoitovuosi, niin teurastuotoltaan oli historian huonoimpia. Tietenkin on vaikea niin kuin aivan historiaa alusta asti tietää, mutta ainakin sen perusteella, mitä mulla on ollut mahdollisuus kuulla, niin on ollut todella huono, koska myytävää ei yksinkertaisesti ollut. Ja tämä on tietenkin suuri vahinko poroperheiden kannalta, mutta vahinko koituu oikeasti laajasti myös koko kansantalouteen. Ja viittaa vaikka siihen, kun miekin tuota omassa työssä jatkuvasti lennä, ja itse asiassa nyt meitä on erittäin hyvä joukko, Lapin kansanedustajat yhtä lukuun ottamatta, ollaan kaikki täällä mukana, ja myöskin Pirkko-Mattila on Pohjois-Pohjanmaalta mukana, ja näin paljon kuljetaan tuossa, niin Helsinki-Vantaalla semmoinen Valkko-Talja, niin pitkästi yli 200 euroa joutuu turisti, yleensä aasialaiset niitä ostaa, niin maksamaan, kun siitä lähtee. Mutta että se, jos se vasa menee pedolle, niin kyllä siitä koko lailla pitkä arvoketju jääpii sitten puuttumaan, kun miettii, että se tuopi elinkeinon sille poroperheelle, mutta myöskin lihanjalostajalle, sille, joka on sen taljan jalostanut, käsitellyt, kuljettanut sinne, ja siellä etelän päässä myöskin sille Finavian väelle. Elikkä se vahinko, mikä poronhoidolle aiheutuu tästä petopolitiikasta, niin se on paljon laajempi kuin vain sille elinkeinolle itselleen. Ja poronhoitajien asia on, paitsi niin kuin maakuntajohtaja sanoi, Lapin asia, se on oikeasti koko Suomen asia tässä mielessä. Ja tämän vuoksi valtiovallan tulee entistä paremmin tunnistaa oma roolinsa elinkeinon turvaamisessa ja poroperheiden hyvinvoinnin varmistamisessa. Ja valtiosihteeri Artiokea täytyy kiittää siitä lupauksesta, että ministeriö painaa päälle, että nämä kohtuuttomat budjetointiperiaatteet saadaan muutettua ja jatkossa sitten petokorvauksiin pystytään varaamaan raha täysimääräisesti, jotta sitten korvaukset saadaan maksuun ajallaan. Nykyinen tilanne on täysin kohtuuton, kun määrärahoja ei varata jo edellisenä syksynä tulevan vuoden talousarvio, vaan korvausten kanssa vetkutellaan lisää talousarvioiden kautta, niin kuin nytkin parhaillaan on menossa. Ja sitten tämä epävarmuus maksatuksien venymisestä aiheuttaa tietenkin kohtuuttomia tilanteita, niin kuin Tuomas Palojärvi mielestäni osuvasti sanoi, niin vitsit on vähissä. Näin se vain on. Ja on selvää, että petokorvaukset tulee hoitaa täysimääräisesti, ja tästä nyt eduskunnan tulee pitää kiinni. Pelkkä korvausten hoitaminen ei kuitenkaan riitä. Ja tämä liittyy tietenkin vähän tähän Rovaniemen kaupungin näkökulmaan myös tähän koko keskusteluun, koska on välttämätöntä, että teuraiden määrä saadaan kasvuun. Ja siihen päästään vain siten, että pedot saadaan kuriin
on käsittämätöntä tuhlausta syöttää parasta kotimaista lihaa jatkuvasti kasvavassa mittakaavassa pedoille. Ja se on aina pois sitten siitä jalostusketjusta, joka on myös esimerkiksi Rovaniemellä, mutta niin kuin me ymmärretään, ympäri laajan Lapin ja koko sen pitkän arvoketjun kautta, niin moneen perheeseen koko Suomessa tuo sen leimän. Ja itse asiassa niin puheenjohtaja, en välttämättä puhu sen pitempään tässä, koska ehkä kaikkein tärkein puheenvuoro ohjelmassa on seuraavaksi, kun tulee poro nuorten puheenvuoro. Joka viides poronomistaja on alle 25-vuotias. Mulla on Poromieslehden tietoja, mutta äsken myös Tuomasi Palojärvi tästä kertoi käsivarren osalta, että nuorten osuus poronomistajista on suuri ja itse asiassa suurempi kuin eläkeikäisten osuus. Ja tämä poikkeaa monesta muusta elinkeinosta näiden tuotannontekijöiden omistuksen osalta positiivisella tavalla. On terve pohja omistuksen puolesta, jolle on hyvä rakentaa tulevaisuutta. Käytännön työssä tietysti on arvokasta, että kaikki on siellä mukana, ja niin kuin tuolta on noista sitaateista voitu lukea, poron elinkeino onkin siinä aivan ainutlaatuinen, miten se sukupolvet yhdistää. Mutta nuorissa on kuitenkin myös poronhoidon tulevaisuus, joten seuraavaa puheenvuoroa on varmasti syytä meidän kaikkien kuunnella varsin tarkalla korvalla. Mutta arvoisa puheenjohtaja, arvoisa poroparlamentin väki, niin näillä sanoilla haluan toivottaa hyvää parlamenttipäivää ja kutsua sitten myöskin tuonne kaupungintalolle vastaanotolle kello 19 ja tosiaan toivottaa hyvää vasaa vuotta. Toivottavasti, niin kuin tuossa puhuttiin, että on parempi kuin edellinen, niin se lupaa sitten positiivista kuitenkin tulevaan. Niin ei muuta kuin hyvää parlamenttia ja menestystä tärkeässä työssä koko maakunnan parhaaksi. Kiitos Heikki Autto. Kohta 8 käsitelty. Kohta 9 poronuorten puheenvuoron. Elina Morottaja, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisa parlamenttiväki. Kiitos, että olette kutsuneet nuorten puheenvuoron tänä vuonna mukaan poroparlamenttiin. Minun nimeni on Elina Morottaja, kuulun Muttusjärven paliskuntaan ja opiskelen parhaillaan Saamelaisalueen koulutuskeskuksessa porotaloutta. Tämä nuorten puheenvuoro on nyt mukana parlamentissa ensimmäistä kertaa ja olen iloinen siitä, että ymmärrämme tulevan sukupolven mukaanottamisen tärkeyden jo varhaisessa vaiheessa. Vaikka muun muassa petotilanne on hälyttävä ja suurta huolta aiheuttava, ovat poronuoremme hyvinkin kiinnostuneita porotalouden jatkuvuudesta ja kannattavuudesta, sen julkisuuskuvasta ja kehittämisestä, sen mukana tuomasta yhteisöllisyydestä ja perinteistä. Vaikka tieto kulkee jo kohtalaisen hyvin tänä päivänä muun muassa sosiaalisen median kautta, ei silti koskaan ole liikaa tilaisuuksia, joissa on mahdollisuus kuulla uutta ja verkostoitua. Tämä poroparlamentti on yksi sellainen tärkeä tilaisuus. Näen täällä paljon nuorta porokansaa ja toivon, että tulevaisuudessakin yhä useampi ottaa osaa. Jokunen vuosi takaperin poropäivillä sai Saamelaisalueen koulutuskeskuksen opiskelijoiden aloitteesta alkunsa idea, että poronuoret tarvitsevat oman tapahtuman, jossa asioista puhuttaisiin nuoria kiinnostavalla tavalla ja aiheista, jotka eniten heitä kulloinkin puhuttavat. Niinpä tänä keväänä järjestettiinkin jo kolmannen kerran sellainen tapahtuma, Nuoret Vieropalkisilla. Ensimmäisenä vuonna se oli Inarin Sajosissa, toisena vuonna Rovaniemellä ja nyt vuorostaan Levillä. Se järjestetään vuorovuosina yhteistyössä Lapin ammattiopiston porotalousopiskelijoiden ja Lapin ammattikorkeakoulun agrologiopiskelijoiden kanssa. Tänä vuonna järjestämisvuorossa oli Saamelaisalueen koulutuskeskuksen porotalousopiskelijat. Joka paliskunnan poroisännille ainakin asia on tuttu, sillä kuluneena keväänä soittelimme teille tapahtuman tiimoilta. Asia, mikä minut saa nytkin melkein hyppimään riemusta, on se, miten upeasti paliskunnat halusivat olla tukemassa poronuoriaan osallistumalla rahallisesti tapahtuman järjestämiseen. Lähes 30 paliskuntaa lähti mukaan
ja mieltä lämmittävää oli saada kannustavaa puhetta ja avustusta myös parista sellaisesta palkisesta, missä ei heidän kertomassa mukaan enää ole nuoria ollenkaan, mutta haluavat näin olla hengessä mukana. Ymmärrätte varmaan, että tällainen konkreettinen kannustus motivoi hirvittävän paljon, vaikka yksittäisesti ajatellen ei ollut kyse mistään suurista panostuksista. Haluankin siis kiittää nyt tilaisuuden saatuani kaikkia niitä paliskuntia, jotka meitä sponsoroivat. Erityiskiitos Muttusjärven paliskunnalle, vaikka onkin ehkä epäreilua kehua omaa paliskuntaa. Haluan siis kiittää Muttusjärven paliskuntaa ensinnäkin tapahtumamme avokätisestä sponsoroinnista, mutta myös kaikesta siitä yhteisöllisyydestä sekä myönteisestä ja positiivisesta ilmapiiristä, mikä paliskunnassamme vallitsee. Siellä sukupolvien katkeamattomuus on säilynyt ja näillä asenteilla jatkokin näyttää lupaavalta. Samaa näen muissakin paliskunnissa, sillä eihän niitä nuoria näkyisi, jos ei tilanne näin olisi. Nuoret vieropalkisilla tapahtumasta on muodostunut jokavuotinen seminaari. Se on Pohjoismaiden yhteinen ja suunnattu nuorille ja nuorenmielisille, porotaloudessa toimiville ja siitä kiinnostuneille. Tapahtumassa käsitellään porotalouden ajankohtaisia aiheita ja tarkoituksena on tiedon välittämisen lisäksi antaa nuorille mahdollisuus saada äänensä kuuluville, keskustella ja verkostoitua. Se on tärkeä kulttuuriperinnetietojen ja taitojen jakamisen kannalta ja ylittää paliskuntien rajojen lisäksi myös maiden rajoja. Se on nuorten oma poroparlamentti. Haluaisin heittää ilmoille sellaisen ajatuksen ja toivomuksen, että tulevien nuoret vieropalkisilla tapahtumien järjestämisen rahoittamisessa kaikki paliskunnat ottaisivat pienen jalansijan ja varautuisivat vuosittain tukemaan poronuoriaan pienellä summalla. Se antaisi tukevan pohjan ja varmuuden seminaarin jokavuotiselle toteutumiselle, ja järjestäjät voisivat keskittyä asiasisältöön ainaisen rahoituksen hankkimisen sijasta. Esitämme myös, että tämä nuorten puheenvuoro otetaan tavaksi tällä parlamentissa, jolloin nuoret vieropalkisilla voisi oikeasti toimia nuorten parlamenttina ja saataisiin pysyvä linkki nuorten ja parlamentin välille. Lopuksi katsomme lyhyehkön, noin 5 minuutin mittaisen videon, jonka paliskuntain yhdistyksen kuvausporukka on kiertänyt kuvaamassa koko poronhoitoalueella kuluneen parin viikon aikana. Kuulemme nuorilta itseltään, minkälaisia terveisiä he haluavat teille lähettää. Minä kiitän tässä kohtaa ja toivotan kaikille antoisan päivän lisäksi vasarikasta alkanutta poronhoitovuotta. Kiitos. Kiitos poronuorille. Kohta 9 käsitelty. Kohta 10. Ansio- ja kunniamerkkien jako. Anne Ollila, Jukka Knuut ja Tuomas Paloja. Tasavallan presidentti on joulukuun 6. päivänä 2013 antanut teille poromies Petri Jaakko Päiviö Hänninen Suomen valkoisen ruusun ritarikunnan ensimmäisen luokan mitalin kultaristeen. Petri Hänninen.
Seuraavaksi paliskuntain yhdistyksen ansiomerkkien saajat. Makka Olavi. Kaaretkoski Jukka. Juttula Alto. Aikio Olavi. Valkeapää Jouni P. Minunkin puolesta. Ja aina kun näitä mitallia ja viiriä jaettelen, niin mulla on tullut tunne, että työt on tehty. Mutta kyllä minä ainakin uskon, että toisetkin ajatuksella on mukana ja olen elinkeinoa kehittämässä ja teen sitä työtä. Se, mitä pitäisi sanoa jotain elinkeinosta, niin mikä minua on huolettanut, ja tai oikeastaan nyt tuli hyvin esille, että on nuoria on paljon mukana, mutta se, että elinkeinossa porolla on hyvä imago, Autto huomautti, mutta elinkeinolla minusta on pikkusia pintanarvia tullut. Ja kyllä toivoisinkin, että siellä kotioloissa poroihmiset puhuisi lastensa kuulle ainakin innostavasti siitä elinkeinosta. Kuitenkin on peruselinkeino Lapissa ja uskomme kaikki, jotka täällä salissa, että se jatkuu edelleen meidänkin jälkeen. Ja haluan vielä kiittää paliskunnan yhdistystä ja kaikkia näitä, jotka on vaikuttanut tähän ansiomerkkiin, saantiin. Ja sehän tietenkin mieltä lämmittää aina tämmöinen. Kiitos. Kiitoksia yleisö tästä hienosta hommasta vaikka. Semmoinen positiivinen muistaminen, sehän lämmittää mieltä, tuo iloa. Siksi me ollaan täällä tänään. Kiitos. Tämä oli yllätys minulle, että sain tänään, vaikka tiedänkin tarkasti, että olen omasta mielestäni kuitenkin yrittänyt kaikilla tarmolla ja opilla
suorittaa ne tehtävät, jotka poromiehille kuuluu ja yleensä luonnossa liikkumisen. Minä tämän enempää tästä kiittelen muuta kuin tältä, että kiitoksia oikein paljon teillekin kaikille. Kohta 10. Se on käsitelty. Seuraavaksi on kahvitauko. Ja pyydän palaamaan 2:40 viimeistään. Ja. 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 Ja.